No niin. Terve, meikäläisen nimi on Jonttu Moks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä on mun uusi kasvomaski. Tosiaan kasvomaski on saapunut. Joo. On aika hieno maski. Tätä tulee sitten käyttämään paljon. Aina sen verran, kun tämä korona on, niin tätä en saa hukkaa millään. Et, joo. Kyllä, tää on joo. Hieno maski tää popela, haista popela kasvon maski. Et kyllä tykkään. Kukapa ei popetasta tykkää. Minä ainakin tykkään popetasta, niin sen yks mä hommasin. Näin mini avata torstaina. Mutta mä halusin jo eilen avata. Ja mä sain ton hupparin. Popeta 2020 vuoden kierrue. Huppari. Joo. Mulla on ensimmäinen kierrue huppari Popeta. Huppari. Popetalla jo niissä on ollut ennen. En oo ihan varma. Et onko Popetalla ollut ennen kiertue huppari. Mut nää on hieno maski. Nän maskin saa rockpaita.comista maksun 20. En ihan varma sano. Voitte käydä katsomassa, jos kiinnostaa. Eli rock. paita.com eli rock.com. Joo. Mä voin linkata noinne alas, jos mä osaan. Et joo. On näkyn siisti maski. Et joo. Olin nyt pakko tästäkin tehdä video, kun mä esittelin jo Instagramin puolellakin, miksi jo YouTuben puolellakin esitelen, miten niinku, miten olla. Kattokaa nyt, kuinka siisti. Tuossa lukee haista Popeta. Joo. Kyllä. Joo, tämä video alkaa olemaan nyt tässä. Se on sitten. Moikka moi! Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Riidakko me kiitää ja lumi alla jalasten, se laulaa lauluaan. Kulkuset, kulkuset. Lumi alla jalasten. Kun ei ole lunta, niin sit pitää sanoa, että...